Hei, mä oon Satu Welling. Mä vedän Extended Disc-sertifiointikoulutuksia. Extended Disc on aivan erinomainen työkalu monenlaiseen henkilöstön kehittämiseen. Tämä valmennus on suunnattu niin coacheille kuin kouluttajillekin sekä myöskin yritysten HR-henkilöstölle. Nykyään HR-henkilöstöt tekevät aika paljon henkilöstön kehittämistä omissa yrityksissään ja silloin kun teillä on omat räätälöidyt Extended Disc-raportit, se on muuten tämä erikoisuus, mikä Extended Discissä on. Teille voi rakentaa täysin omat räätälöidyt raporttipohjat, jotka sopivat juuri teidän organisaationne. Niin valmentajalla voi olla omanlaisensa raportit, kun myöskin HR:llä voi olla omanlaiset raportit tämän yrityksen henkilöstön kehittämiseen. Näihin raportteihin voi rakentaa erittäin paljon hienoja elementtejä, käyttäytymiskompetenssisivuja, erilaisia täysin personoituja vinkkejä. Tämä ei ole millään lailla standardityökalu, vaan aivan erinomainen ja täysin räätälöitävissä oleva työkalu. Valmennuksessa opit tulkitsemaan profiilikäyriä raporteista ja muutenkin tulkitsemaan raportteja, mutta sen lisäksi opit myöskin hyödyntämään Extended Disc-teoriaa kaikenlaisessa valmennuksessa. Mukaan saat valtavan määrän valmennusmateriaalia. Tämä on aivan äärettömän mielenkiintoinen alue ja erittäin pidetty ja paljon nykyään asiakkaat kysyy, että voisiko käyttää Extended Disciä valmennuksissa erilaisissa tilaisuuksissa. Se on hyvin hyödyllinen työkalu. Kannattaa tulla mukaan. Opit paljon muuten itsestäsikin.